Tervehdys hyvät katsojat. Tässä ohjelmassa katsellaan ja arvostellaan Sped-elokuvaa. Saan haastateltavikseni myös elokuvan tekijöitä, esimerkiksi Riku Niemisen, joka esitti itse Spede Pasasta. Pidemmittä puhetta. Ole hyvä, Spede! Se on nyt sun vuoro, Speedy. Ja se oli helvetin kiva, että sä ehdit tässä välillä ampua pinon roistoja. Yksi on enää jäljellä. Pertti Spede Pasasen elämästä ja urasta kertova elokuva käy läpi ikonisen viihteentekijän innovatiivisinta elokuvatuotantovaihetta. Elokuva valottaa kulissien takaisia tapahtumia 60-luvun lopulta Uuno Turhapuron syntytarinaan ja kansansuosioon sekä Speden väsymätöntä taistelua viihteen puolesta ajan elokuvataidepiirejä vastaan. Millainen Spede Pasanen oli persoonana, työkaverina, viihdetaiteilijana ja puolisona? Kysytään tähän väliin leffasta niiden tekijöiltä. Täällä olisi Vesa-Matti Loiri, monitaiturimme Simo. Terve. Ohjaajanerumme Ere Kokko. Toinen ohjaajamme Jukka Virtanen, Nero Hänkin, hän on tänään puikoissa. Pidäkin Häri välillä kolmantena ohjaajana. Me tehdään näitä porukassa näitä hommia, kato. Kukaan ei egoile, eikö niin? Ei. Sinusta olisi voinut tulla oikea taiteilija. Mä haluan tehdä Ere Kokkosen elokuvia, jos sopii. Disneyn elokuvat on Disney-elokuvia edelleen, vaikka ukko makaa syvään jäädytetty. Kertaatko sä ihan tosissas itseäsi johonkin Disney? Koko kansa haluaa varmasti tietää, että millaista on olla Spede Pasasen vaimo. Niin. Sulla on joka leffassa uudet vakituiset. Miksi sä haluat tehdä elokuvia? Koska se on kiva. Sulla oli Speden rooli tässä Spede-elokuvassa, itse asiassa semmoinen kantava voima ja aika hyvin sä oot saanut kiinni niistä Speden tämmöisistä jutuista. Kuinka paljon sä harjoittelit niitä? No en mä hirveästi harjoitellut, kyllähän niitä täytyy sinne kuitenkin laittaa jonkun verran. Kiitos. Mä itse käsittelisin karikatyyrimäistä tapaa niin kuin kuvata Spedeä ja imitoida sitä, niin kuvasin sellaisena ehkä niin kuin jopa Spedellekin semmoisena roolina, että hän ajatteli varmaan, niin kuin, että tämä on semmoinen asia, mistä hänet tiedetään ja tunnetaan, niin hän sitten toistaa näitä, että hänellä oli niin kuin esiintyjän rooli ja sitten se oli se mielikuva hänestä monilla ihmisillä, että no sellainenhan se varmaan sitten on siviilissäkin, niin ehkä tutki enemmän sitä, että millainen se mahdollisesti oli ja oliko erityyppinen sitten niin kuin kotonansa kuin julkisissa esiintymisissä. Sä oot tuottajana tässä Spede-elokuvassa, niin mistä lähti ajatus tehdä Spedestä elokuva? No, tää on ajatus, jota me ollaan pyöritelty aika pitkään. Juteltiin Maikkarin kanssa, jossa Spede kuitenkin teki viimeiset vuodet aika ahkerasti duunia ja pyöri siellä käytävillä ja noin poispäin. Niin ollaan mietitty, mitä voitaisiin tehdä. Hänen niin merkityksensä suomalaiseen viihdeteollisuudelle ja myös elokuvalle on niin kuin aika kiistattu. Ja ura kesti todella kauan, niin totta kai niin kun me ollaan tehty ja mä oon itse tuottanut jonkin verran näitä tämmöisiä biopikkejä, niin mietittiin, että miten häntä oikein niin kun käsittelisi, koska jos kaverin ura on niin kun yli 40 vuotta ja siihen liittyy niin monia eri vaiheita aina elokuvasta ja televisiosta ja näyttelemisestä ja sitten tietenkin oli tämä julkisuus ja noin poispäin, niin mietittiin, että miten sen voi pakata niin kuin elokuvaformaattiin. Kerro vähän, toiko paineita luoda näin ikonisesta hahmosta elokuvaa? No joo, kyllähän mä muistan, kun mulle pitsattiin tää hanke, että nyt olisi tarkoitus tehdä elokuvan tekijöistä elokuva. Ja siinä vaiheessa oli jo se, että kuulostaa hyvältä, että elokuvan tekijöissä on paljon, siihen liittyy paljon draamaa niin kuin elokuvan tekemiseen, että mä oon mukana ehdottomasti. Ja sitten vasta sanottiin, että niin, että mä kysyin, että no, millainen tämä päähenkilö sitten on. No, tämä päähenkilö on, tiedätkö, semmoinen kuin Spede Pasanen. Ja sitten mä nielasin pari kertaa, koska mä tiesin, että
kaikkihan tietää Spede ja jokaisella on joku mielikuva Spedestä, että tässä tulee olemaan iso vastuu, mutta se teki myös tästä projektista vähän kiinnostavamman niin kuin vielä, että Spede on niin värikäs hahmo, että tosi mielellään lähdin tekemään tätä leffaa. Tuntuuko vaikealta tai helpolta heittäytyä tämmöisen legendaarisen näyttelijän saappaisiin? Aluksi jännitti tosi paljon. Oli hirveät paineet, koska kyseessä on noin ikoninen hahmo, jonka kaikki suomalaiset tietää. Niin sit siinä oli vähän semmoinen, että mitäs tästä nyt sitten selvitään, mutta aika nopeasti sitten. Onneksi kun alkoi tekemään sitä omaa työtään, niin sitten ne paineet pystyi laittamaan pois ja keskittymään vaan siihen tekemiseen. Ja omaan työhönsä. Näytteli Pirjo Pasasta tosiaan ja mä tutustuin Speden elämänkertaan ja siellä oli aika paljon yksityiskohtia ja sellaista niin kuin herkullista tietoa jotenkin heidän niin kuin sellaisia pieniä palasia heidän elämästään ja sitten katoin yhden elokuvan, missä Pirjo on näytellyt myöskin, niin oli jotenkin ihana nähdä sitä, millä tavalla hän oli kamera edessä. Sitten mä juttelin Virre Paasasen kanssa puhelimessa heidän tyttärensä kanssa ja sieltä tuli esimerkiksi tavallaan niin kuin harrastuksista ja sellaisia niin kuin yksityiskohtia, mitä vielä lisättiin leffaan, sitten pieniä sellaisia yksityiskohtia, rakastan yksityiskohtia, niin se oli hauskaa. Oikeastaan itselleni oli hirveän niin kuin sellainen tuttu näiden heidän teostensa kautta, että katsonut paljon Unoja ja Vesku Spede Showta ja missä Simo on ollut sitten mukana ja sinällään mielenkiintoinen oli lähteä hyppää Simon saappaisiin sitten tutkia sitä maailmaa, että minkälainen hän sitten ihmisenä on ollut, miten hän tuossa käsikirjoituksessa sitten minkälaisia valintoja ja asioita hän tekee. Herrasmiehet, täällä olisi Vesa-Matti Loiri, monitaiturimme Simo. Terve. Ohjaajanerumme Ere Kokkonen, toinen ohjaajamme Jukka Virtanen, Nero Hänkin, hän on tänään puikoissa. Niin, katsotaan kuka on puikoissa. Spedekin häri välillä kolmantena ohjaajana. Ja me tehdään näitä porukassa näitä hommia, kato. Kukaan ei egoile, eikö niin? Ei. Ei. Leffassa näytettiin leffan tekemistä, niin oliko se oli niin kuin se teidän, vai mikä teillä oli johtoajatus, että miten te lähdette käsittelemään sitä hahmoa? Joo, kyllä niin kuin, mähän en myöskään oikein voi tietää, millainen Spede Pasanen oikeasti oli. Meillä on tietenkin paljon taustamateriaalia ollut, siis Lauri Marjamäen kirjat ja ollaan katsottu haastatteluita ja muita. Mutta niin kuin elokuvan tekijänä, niin mä voin vaan tulkita, että miltä ehkä tuntuu olla elokuvan tekijä. Niin tavallaan tämä kertoo elokuvan tekemisestä ja sen eri vaiheista ja siitä, miten se on ryhmätyötä ja kenelle se kunnia kuuluu ideoista. Sehän on aina iso kysymysmerkki. Ja sitten se yksinäisyys projektin jälkeen, että miltä tuntuu, kun on yksin, lukee arvosteluja ja vaikka leikkaa elokuvaa ja ei olekaan enää koko työryhmää ympärillä, niin siihen tämä niinku Speden kautta tavallaan pureutuu tämä elokuva. Oletko sä itse kokenut omalla uralla samantyyppistä, ei nyt ehkä samanlaista, mutta samantyyppisiä juttuja? No, kyllä mä samastun, joo. Kun se on, kaikille elokuvan tekijöille tulee aina se hybrisvaihe jossain vaiheessa, että luulet pystyy kaikkeen ja yksi, kaksi niin kuin koko ryhmän saavutukset tuntuu jopa vähän niin kuin omilta saavutuksilta vaan ja sitten, niin kuin, sitten elokuva tulee ulos ja se ei olekaan niin suosittu kuin ehkä kuvitteli ja se tyhjä tunne sen jälkeen ja sitten kun lähtee uudelleen tekemään elokuvaa, niin tajuukin, että eihän tätä yksin kukaan tee, vaan tässä on monta ihmistä tekemässä ja pitää luottaa muihin. Et siinä on paljon tunteita, mihin kyllä itse niin kuin tekijänä on pystynyt samastumaan. Kuinka paljon tässä on totta ja kuinka paljon keksittyä on? No, sanotaan näin, että itsehän en ole ollut siellä, eikä myöskään ohjaaja, eikä kollegani Marko Talli, mutta Marjamäen Tuomas tietenkin on tutkinut tätä aika paljon. Ja kyllä meillä sillä tavalla on niin kuin ikään kuin fact-checkattu, mutta totta kai kun me tehdään elokuvaa, niin sanotaan näin, että viisas käsikirjoittaja kerran sanoi, että kun tehdään tosiasioihin perustuvia elokuvia, niin you can bend it, but you can't break it.
Eli totta kai niin kun me halutaan tehdä tarina, jossa on jännite ja tota, alku ja loppu ja noin poispäin, mutta kyllä sanotaan näin, että ollaan me nyt oltu niin kun melko uskollisia kuitenkin Tuomas Marjamäen niin kun infolla. Kuinka paljon tiesit Spedestä, olitko katsonut paljon hänen elokuvia ja tiesitkö entuudestaan hänen elämästä? En mä ihan hirveästi tiennyt etukäteen Speden elämästä, että paljon sitä tuli myös niin kuin tuossa matkan varrella ja ton käsikirjoituksen myötä ja kun luin sitä elämän kertaa, mutta sit toki on katsonut Speden pelejä lapsena ja katsonut Turhapuroja, että hänen taiteensa on kyllä tuttua. Jotenkin Simo on vähän siellä niin kuin taustalla, mutta se on kuitenkin semmoinen kantava voima siellä. Et ilman Simoa se homma ei toimi sillä tavalla. Niin, siinä on jokaisella oma roolinsa kaikissa komboissa. Ja Simo itse oli sanonut, että aina jos jotain jollekin tapahtuu, niin kun Valkokankaalla, niin se oli yleensä hän. Kerran jopa oli niin, että Spede soitti, että suostutko? Sitten mihin pitää suostua? Ei kun suostutko? No kerro ensin, mihin pitää suostua? Ei kun sano, että suostutko? No, suostun. Sitten oli Uno menettää muistinsa ja Irokeesi kappauksella Simo Salainen painoi kesä Helsingissä. Ei ollut Spedeäkään kattia esittää asiaa ennen kuin sai suostumus. Piti saada suostumus. Mitkä oli vaikeampia juttuja, mitä joudut tekemään siinä? Fyysisiä. Niin, fyysisiä juttuja. No hyvä, jos se vaikutti tuolta. Siinä on aika vähän lopulta. Mulla on semmoinen olo, että aika vähän sitä on niin fysiikkaa ja fyysisyyttä. Muutama kaatuminen, joo, se esimerkiksi mitä Vesku teki omia kaatuluitaan jostain mäestä alas silleen 17 kertaa, niin semmoiset onneksi vältettiin tässä, koska voi olla, että kunto olisi loppunut kesken. Se ei ole itse asiassa kovin helppoa muuten se kaatuminen. Ei. Ensinnäkin voi satuttaa itseasiassa aika pahasti. Just näin. No on hurjan näköisiä jotain. Tämmöisiä 2 metrin pudotuksia, mistä Vesku on kaatunut. Nämä löytyy Areenasta kaikki. Niin katoin niitä ennen kuvauksia ja kiitin onneani, että ei tehty noita kohtauksia uudestaan. Kun elokuvatekemisessä on myös paljon niin kuin luovia ihmisiä tekemässä elokuvaa, ja luovat ihmiset monesti on vähän erikoisempia. Mm. Siis kun nämä luovat ihmiset tuo yhteen, niin siitä aina syntyy vähän kitkaa. Mutta se on myös tavallaan sen koko homman suola ja sokeri myös. Että se on jollakin tasolla raskasta, mutta samaan aikaan myös tosi antoisaa, että saa niin kuin lyötyä päät yhteen ja sitten syntyy aivan mahtavia ideoita. Mitä Spede sulle merkit? Sä tietysti oot nähnyt Uuno-elokuvia ja kaikki elokuvia, mutta minkälainen mielikuva sulla on ollut ennen tätä elokuvan tekemistä Spedestä? Onko se muuttunut tässä matkan varrella? Se valtavasti muuttunut. Mulla oli hyvin ohut mielikuva, että se suhteessa siihen kaikkeen, mitä Spede niin kuin oli ja teki. Et lapsena mä kattelin Spedes-pelejä silloin tällöin. Niin se oli niinku oudon viihdyttävä ohjelma, mutta vähän ihmetyttävä myös, että miten tää kaveri jaksaa ottaa niin paljon kieppiä jostain niinku korttien kääntelystä, että onko se punainen vai musta. Ja miten voi olla noin, niin se on niinku kilpailu vietti ylipäätään. Sitä pohdin ja mun täytyy siis myöntää, että mä en ole Uuno-elokuvia katsonut niin kuin alusta loppuun yhden. Enkä muuten kummelijaksoa, joka on tiedoksi vaan töissä. Me ollaan niin meant to be tehdä jotain yhdessä vielä. Kyllä. Eli pahemmin et ole Uuno-elokuvia ystävä ollut sitten? No en voi sanoa, että on ollut fani, mutta en voi tietää, että olisinko fani, kun en ole katsonut, mutta kyllä niin kuin sitten tätä roolia varten niin kattelin kuljetuksia ja pätkiä ja Härskin Hartikaisen kohtauksia kattelin, mutta enemmän niin kuin sitten kattelin Speden niitä viihdepläjäyksiä sieltä 70-luvulta ja sitä niin kuin sellaista vähän niin kuin nuorempaa. Mutta voisi tulla vieläkin. Kiitos. Mä menisin tästä. Me ei ole tavattukaan. Vesa-Matti Loiri. No tervepä terve. Mitä sinä Spede nyt filmaa? No semmoista ilottelua.
Se on oikein. Kuule, Matti. Me teemme yhdessä vielä jotain suurta ja järkyttävää. 7 veljestä. Eikä mitään noin, vaan tasan. Edwin, tekisit jotain elämästä. Elämästä, elämästä. Saaks liittyä seuraan? Ollaan höyly. Alaako? No, mikä ettei. Kiitos. Mä en tiennytkään, että te kuulutte Näyttelijäliittoon. En kuulukaan. Tulin kuokkimaan. Kannattais liittyä. Yritin. Eivät päästäneet. Eivät päästäneet? Ainoa liitto, mihin meikäläinen on päässyt, on avioliitto. Sanotaan näin, että tämähän on hurmaava ikkuna 60-luvulle ja se on myös ajankuva ja se on kuva siitä, kun suomalainen ikään kuin tai suomalainen elokuva on isossa murroksessa. Erinomaisia näyttelijäsuorituksia. Pertti eli Spede oli hyvin mielenkiintoinen, ristiriitainen hahmo ja Riku Nieminen tekee todella upean roolityön kuvaten niin kuin Perttiä 360 astetta, joka oli kuitenkin niin kuin lähipiirilleen, ystävilleen, uskollinen, täydellisen lojaali. Mutta ulkopuoliset oli ulkopuolisia ja käytännössä hän taisteli koko Suomeen vastaan yksin. Voi sanoa, että hän oli aika, jolloin hän oli yksin kaikkia vastaan. Ja se on aika mielenkiintoinen tarina, jos itsensä joku asettaa samaan vaiheeseen, niin sillä tavalla ymmärtää myös Perttiä ehkä vähän paremmin siitä, mitä hän teki tai jätti tekemättä. Paljonkin jäi mieleen elokuvasta ja muistoja tehdessä. Tämä oli ensimmäinen elokuva, missä mä oon ollut mukana, mikä on kuvattu filmillä. Et se on niin kuin silloin tosi erityinen paikka jo senkin takia, koska se tuo jo niin kuin katsomiskokemuksena musta niin kuin sen ajankuvan ja niin kuin se on vaan niin kaunista se kuva, mitä filmillä kuvattu leffa tuo. Ja sitten se toi myös sen, että niitä harjoiteltiin tosi huolella ja keskityttiin jokaiseen ottoon tosi tarkkaan. Että ehkä niin kuin näyttelijän työllisesti se tuo mun mielestä toisen, että siellä pystyy tapahtuu paljon ja sitten se on jotenkin oli niin kuin, no, kohtaukset on tosi eläviä. Mikä sulla oli niin kuin ehkä semmoinen mielenpainuva? Mulla on yleensä niin, ja niin kuin tässäkin tapauksessa, että mun täytyy katsoa, jos mä oon itse mukana, niin kuin, mun täytyy katsoa se vähän useampi kuin kerran. 2-3 kertaa mä saan siihen semmoisen objektiivisen kulman. Että sitä on vielä niin jotenkin sillain, että ei pysty katsoa vielä objektiivisesti. Tämä pystyy kyllä katsoa, mutta ei pysty, niin mä en vielä kommentoi tähän. Että. Tuliko teillä kitkaa kuvauksissa vai menikö se? No, sanoa. Niin mikä tapahtui? Liettuassa jääkö Liettua, mutta Niin, te Liettuassa kuvasitte. Me kuvattiin siis jo puolet elokuvasta siellä. Oliko syynä minkä takia? Mä luulen, että ihan jotkut tuotantokannustimet, mutta sen lisäksi Liettuassa on myös tosi paljon vanhoja rakennuksia, jotka sopii hyvin tähän 60-luvun kuvaan. Että ja siellä on tosi hyvät studiot ja lavastajat. Speden ja Loirin ja Simo Salmisen kemia oli aika moista, että kun ne oli yhdessä, niin siinä tulee, että kolmikko toimii. Niin miten sä näyttelijänä ajattelet, että onko se nykypäivänäkin, jos löytyy 3 näyttelijää, niin se, niin kun se kolminkertaistuu se voima siinä? No ehdottomasti. Siis, kyllähän semmoinen luova anarkia ja hulluus, niin jos löytyy semmoinen väylä jonkun kollegan kanssa, että ei tarvitse pelätä sitä, että mitä sanoo, että tulee tuomituksi, niin sitten siinä niinku tavallaan poistuu muurit siinä niinku kanssakäymisessä ja sitten voidaan käsitellä niinku asioita kaikilta puolilta ja mitä tahansa asioita. Niin sehän on niinku todella vapauttavaa ja todella mahtavaa, jos löytyy sellainen porukka ensemble. Ensin me kuvattiin puolet Liettuassa, mikä oli ihan fantastinen leirikoulukokemus. Ja siellä vietettiin vapaa-aikaa paljon myös yhdessä, käytiin heittää frisbee-golfia muun muassa, josta Riku
Riku nyt harrastaa ansiokkaasti, mutta sitten mä sain pienen kosketuksen siihen lajiin ja se oli ihan hauskaa. Jääkö teillä vapaa-ajalla rooli päälle? Ei. Okei. Okay. Joskus näyttelijät tekee sitä, että ne pitää roolia sitten niin. Vaihtelee, mutta... Se on semmoinen tietynlainen metodi näyttelemiseksi kutsutaan tätä ja se on aika harvinaista Suomessa. Kiinnostavaa sitä olisi kokeilla joskus, mutta mä luulen, että jos mä tuolla pyörisin veskuna 24-7, niin sitä katsottaisiin vähän ehkä outona. Niin, se voi olla. No kuulepa, kun minä satun tietämään ohjaajan, joka saa sen toimimaan elokuvassa. Kun mä mietin omaa elämääni, niin yleensä se on ollut kolme äijää tai poikaa, niin on ollut tosi kivaa. Oletko sä huomannut, että just se kolmessa on semmoinen niin kuin tietty voima? Niin, no siinä on se, että jos se käytetään keskustelua, niin yksi mahdollisesti on siinä sitten tietyllä tavalla yleisönä. Et siinä niin kun, jos on kahdestaan, niin sit se on hyvin intiimiä ja sellaista niin kun ehkä henkevääkin se keskustelu useasti. Joo. Mutta sitten kun on kolme, niin sit siinä tavallaan löytyy aina se yksi henkilö yleisöksi ja sitten siinä voi niin kun, ikään kuin esiintyä. Oliko Helsingissä kuvattu sitten? No kaikki eksteriörit eli ulkokohtaukset kuvattiin Helsingissä. Joo. Mä näin äsken tämän ensimmäistä kertaa ja musta oli hyvä leffa, joka piti otteessaan. Ja mun mielestä tässä onnistuttiin tuomaan se, mitä me lähdettiin tehdessä tuomaankin, jos toi käy järkeä. Tai siis, että tästä välittyi se yhdessä tekemisen riemu sekä raskaus, mikä heillä oli tuossa työryhmässä nelisteen. Mikä oli sun mielestä Spede-leffoista parasta? Mikä on jäänyt eniten mieleen? No, kai... Kyllä se varmaan on äkkiseltään vastattuna Uno armeijassa. Siinä on niin monta tasoa sitten lapsena naurattaa sitten, kun sä oot armeijassa. Niin te katsotte sen siellä ja aivan eri tasolle nousee se elokuva. Ja sitten kun sä katsot sitä aikuisena ja huomaat, että noin seuraava sukupolvi nauraa niille samalle asioille, mille sä oot naurannut joskus, niin ehkä siinä Uno armeijassa. Että ilman sarvia hampaita mihinkään suuntaan. Se on hyvä elokuva. Ehkä niinku arvostan erityisesti sitä, että hän on ollut niin, tai oli niin oman tiensä kulkija. Et se, niinku arvostan aina sellaisia, jotka niinku jotenkin tekee sitä omaa juttuaan ja ehkä niinku myös ollut kapinallinen siinä, että vaikka ei ole saanut tukia tai niinku, että sit on jatkanut sitä tekemistä niinku määrätietoisesti, niin se on musta tosi kunnioitettavaa ja ehkä tälleen niinku komedian rakastajana niin sit se on musta mahtavaa, että sitä omaa huumoriaan viljelee niinku tosi ja että yleisö on rakastanut myös niitä elokuvia tosi paljon, että kyllä se on niinku tosi merkittävää, että ne on monelle niinku ihan käänteen tekeviä leffoja. Koska usein ja joskus käy niin, että jos on ihmisiä, joilla on todella niin kuin, kiinnostava ja vivahteikas ura ja elämä, niin ne biopikit, elämänkerrat muuttuu vähän luettelomaiseksi. Eli tavallaan kahlataan vaan läpi niin kuin tapahtumia ja ikään kuin se draama ja se syvyys niistä hahmoista puuttuu. Ja tämä oli semmoinen asia, mitä me niin kuin pohdittiin tosi pitkään, että niin kuin, kun ei me voida kuitenkaan 3-4 tunnin elokuvaa tehdä. Ja sitten Aleksin kanssa tietenkin ollaan tehty yhteistyötä ja Marjamäen Tuomas tunnetaan ja siis sillä tavalla ja rupesimme sitten miettimään, että mitäs jos me tehdäänkin tämmöinen rajaus, joka monille on tuttu kouluaineista tai gradutöistä tai noin poispäin, että se on keskeinen osa tarinankerrontaa tai aiheen käsittelyä ja sitten ajateltiin, että rajataan sitä niin kuin Speden uran alkuvaiheessa ja siitä se oikeastaan lähti sitten liikkeelle niin kuin koko tämä juttu, mutta pitkään pyöriteltiin ja Uno on kuitenkin ikoninen hahmo ja miten se syntyi ja tavallaan se on jollain kummallisella tavalla kestänyt aikaakin, että just tuossa puoli vuotta sitten kuulin, että vastaanotto
keskuksissa, kun näytetään suomalaisia elokuvia, niin Uno on ylivoimaisesti suosituin. Että okay. Siinä on jotain tällaista, joka resonoi, niin tavallaan, että miten nämä kaikki pakkaa niin kuin yhteen ja noin poispäin. Ja silloin me tehtiin tämmöinen niin kuin, ikään kuin rajaus, ja sitten tietenkin elokuvan tekijöinä me tiedetään aina, että elokuvaan liittyy aina dramatiikkaa ja suuria tunteita, ja jotka aukeaa katsojille eli siviileille myöskin, niin sitten mä ajattelin, että tehdään leffan tekemisestä leffa ja kuvataan, tehdään tämmöinen niin henkilökuva Pertistä ja siitä alkuvaiheesta ja miten Uuno syntyy ja siitä se niin kuin ikään kuin narratiivi syntyy, niin hyvin pitkä prosessi, mutta kiva ja hurmaava prosessi kaiken kaikkiaan ja tietenkin niin kuin Spede ansaitsee niin kuin biopikin. Mikä oli sun mielestä parasta tässä elokuvassa? Mikä oli semmoinen niin kuin sun mielestä, mikä jäi mieleen? Mä sanoisin, että me onnistuttiin tosi hyvin tavoittaa sitä niin kuin elokuvan tekemisen ja kuvaamisen toisaalta niin kuin riemua, mutta sitten taas toisaalta sitä niinku turhautuneisuutta ja sitä komiikkaa sen turhautuneisuuden takia. Ja sitten mä omasta mielestäni kyllä niinku onnistuin tuomaan esiin myös Speden niinku psykologiaa siinä, että kuinka niinku kunnianhimoinen, mutta toisaalta kärsimätön hän oli ja siksi hyvin ristiriitainen. Että toisaalta hän halusi tuottaa laadukasta ja paljon, mutta sitten hänellä ei ollut niinku kärsivällisyyttä siihen. Sehän on aina jos tehdään fiktiota, joka perustuu oikeisiin henkilöihin ja hahmoihin, niin siinä on iso vastuu tekijöillä, että minkälaista kuvaa siitä lähtee maalaamaan ihmisistä, jotka on kerran eläneet. Kyllä tämä on, niin kun mä uskon, että jos on jonkinlainen suhde ollut Spedeen, niin ehdottomasti kannattaa katsoa, että saa ehkä jonkun uuden puolen tästä hahmosta. Mutta vaikka ei Spede kiinnostaisikaan, niin tämä on aika hieno aikamatka 60-luvulle. Että me ollaan yritetty tuoda se autenttinen tunnelma muun muassa sen kautta, että me ollaan kuvattu filmille tässä. Niin joo, sen takia ehdottomasti. Ja vielä nopea kysymys, oliko filmille kuvaaminen hankalampaa kuin torille kuvaaminen? Oli ihan helvetin hankalaa. Siinä piti ajatella ihan eri tavalla kaikki, koska digillähän voi vaan jättää kameran päälle ja taltioida kaiken ja sitten leikata lopuksi, mutta nyt piti niinku etukäteen miettiä, että miten tulee leikkaa sen. Niin se muutti kyllä tätä elokuvan tekemistä todella paljon. Okei, kiitos paljon näistä. Kiitos. Katos Spede. Tää ei toimi elokuvassa. Odotin Spede-leffalta rehellisesti sanoen kyllä paljon enemmän. Tiedän, että on haasteellista tehdä elokuvaa sellaisista ikoneista kuin Spede Pasanen, Vesa-Matti Loiri ja Simo Salminen. Mielestäni henkilökuvaukset jäävät kuitenkin ohuiksi ja katsojalle jää ihmettelemään, että tässäkö se nyt oli. Sinänsä mukava kulma oli se, että tehtiin elokuva elokuvien tekemisestä, mutta jännitys ja niin sanottu koukku jää puuttumaan. Kyllähän elokuva kulkee eteenpäin ja siinä on hyviäkin kohtauksia, mutta tässä ei päästä Spede-jutun ytimeen. Annan Spedelle 2,5 tähteä. Kiitos tästä kerrasta. Toivottavasti juuri sinä pidät Spede-leppasta. Ensi kerralla meillä on taas lisää elokuvia. Nähdään silloin ja hei, muista tilata Filminurkka YouTube-kanava. Moi moi!